Terve kaikille ja tervetuloa messiin. Tänään me sukelletaan syvälle aiheeseen, joka koskettaa meitä jokaista. Miten selviytyä tässä digitaalisessa maailmassa, joka tuntuu, välillä ihan oikealta vierakolta. Laitetaan siis homma käyntiin. Ja aloitetaan heti ihan suoralla kysymyksellä. Onko tämä digimaailma nyt oikeasti niin vaarallinen viidakko, miltä se välillä tuntuu? Tuntuu, että vaaroja on joka kulman takana, verkkorikollisia ja huijareita, you name it. Mutta onko tilanne ihan toivoton? Ei todellakaan. Itse asiassa, kuten digiturvan asiantuntija Kimmo Rouskusen sanoo, viidakossakin pärjää, kunhan vaan tietää, miten siellä toimitaan. Ja just näihin oikeisiin toimintatapoihin me aiotaan nyt keskittyä. Me ei olla avuttomia, tieto on se meidän paras ase. No niin, siirrytäänpä siihen, mistä se isoin uhka sitten ihan oikeasti kumpuaa. Ja tämä vastaus saattaa jopa vähän yllättää. Se ei nimittäin löydy mistään monimutkaisesta teknologiasta. Aivan oikein. Uskokaa tai älkää, mutta se suurin heikko lenkki tässä digitaalisessa vidakossa ei ole mikään koodinpätkä tai järjestelmä, vaan me ihmiset itse. Juuri meidän oma psykologia ja tapa toimia avaa sen oven kaikkein useimmille hyökkäyksille. Miten tämä sitten näkyy ihan käytännössä? No, verkkorikolliset tietää tasan tarkkaan, että kun meillä on kiire, me tehdään virheitä. Ne tietää, että me ollaan joskus vähän liian hyväuskoisia ja että paineen alla saatetaan klikata jotain ihan ajattelematta. Nämä eivät siis ole teknisiä juttuja, vaan ihan puhtaasti inhimillisiä. Ja hei, ettei kukaan vaan luole olevansa jotenkin tämän yläpuolella, niin jopa kaiken nähneet asiantuntijat lankeaa näihin ansoihin. Kimmo Rousku myöntää ihan suoraan, että häntäkin on huijattu. Tämä tekee tästä ongelmasta yleismaailmallisen ja muistuttaa siitä, että kenenkään puolustus ei ole täydellinen. Ja tämä ei ole mitään teoriaa. Jo vuonna 2008 hänelle kävi köpelösti. Hän menetti 1250 € ostaessaan unelmiensa telkkaria tarjouksella, joka oli aivan liian hyvä ollakseen totta. Tämä on aika konkreettinen muistutus siitä, että pieni hetken herpaantuminen voi tulla todella kalliiksi. Ja tämä alleviivaa sen kaikkein tärkeimmän jutun. Jos kerran ammattilainenkin voi joutua uhriksi, niin voi kuka tahansa meistä. Kyse ei siis ole siitä, kuinka fiksua olet, vaan siitä, oletko valmistautunut. Okei, katsotaanpa sitten vähän tarkemmin, miten nämä huijarit oikein käyttää näitä meidän inhimillisiä heikkouksia hyväkseen. Heillä on nimittäin aika selkeä pelikirja. Ensimmäinen työkalu on kiireen luominen. Tämä on se klassikko. Viestit, jotka painostaa sua toimimaan heti, tilisi lukitaan, viimeinen mahdollisuus, ne on suunniteltu ohittamaan sun järkevä ajattelu. Ne saa sut toimimaan ennen kuin sä ehdit edes miettiä. Toinen taktiikka. Se vetoaa meidän ahneuteen tai innostuksen ne uskomattomat tarjoukset ja ilmoitukset jostain voitosta saa meidät toivomaan, että ne olisi totta. Ja tämä toive, se sumentaa meidän arvostelukykyä. Muista tämä sääntö. Jos se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta, se lähes varmasti myös on. Kolmas ja ehkä se kaikista ilkein taktiikka on emotionaalinen manipulointi. Huijarit esiintyy läheisinä, jotka on hädässä, koska ne tietää, että huoli perheen jäsenestä saa meidät toimimaan nopeasti ja kyselemättä. Tässä taulukossa näkyykin hyvin, miten nämä palaset loksahtaa yhteen. Huijari voi esiintyä sun pankkina, käyttää feikkiä, mutta viralliselta näyttävää osoitetta ja luoda samalla kiireen tunteen, kaikki yhdessä ja samassa viestissä. Kun oppii tunnistamaan nämä kaavat, on jo ottanut ison askeleen kohti parempaa turvallisuutta. Okei, nyt on peloteltu tarpeeksi, on aika siirtyä ratkaisuihin. On olemassa todella yksinkertaisia ja tehokkaita tapoja suojautua ja käydään ne nyt läpi. Kuuntele tarkkaan, tämä on ehkä tärkein yksittäinen taito, jonka voit oppia, turvallisen verkko-osoitteen tunnistaminen. Suomalaisen viranomaisen tai pankin osoite on aina muotoa nimi.fi tai nimi.fi kautta jotain. Se kaikista tärkein juttu on, että heti .fi-päätteen jälkeen tulee kauttaviiva tai sitten osoite loppuu siihen. Mitään muuta ei saa olla siinä välissä. Ja tässä se näkyy ihan kirkkaasti, mustaa valkoisella. Vasemmalla on aitoja, turvallisia osoitteita, posti.fi, vero.fi, op.fi. Oikealla puolella taas on tyypillisiä huijausosoitteita, joissa se .fi on jossain keskellä pitkää rimssua, tai se on korvattu kokonaan jollain .net tai .org päätteellä. Tämän eron hahmottaminen on ihan avainasemassa. Eli tässä on teille superyksinkertainen 3 stepin muistisääntö. Ensinnäkin, pysähdy. Aina kun tunnet painetta, hidasta vauhtia. Toiseksi, tarkista se osoite just sen .fi-kolttasäännön mukaan. Ja kolmanneksi,
Jos saat viestin vaikka pankilta, älä ikinä klikkaa sitä linkkiä. Sulje viesti ja avaa pankin oma virallinen mobiilisovellus. Sillä tavalla varmistat, että asioit oikeassa paikassa. Ja ihan lopuksi vielä yksi, kaiken kattava nyrkkisääntö. Jos unohdat kaiken muun, mitä tänään on puhuttu, niin yritä muistaa edes tämä. Tämä kaavio näyttää sen ihan täydellisesti. Riski on ihan tapissa silloin, kun joku ulkopuolinen ohjaa sua toimimaan. Tulee puhelu, tekstari, sähköposti. Ja toisaalta riski on käytännössä nolla silloin, kun sä itse teet sen aloitteen, avaat itse pankkisovelluksen tai kirjoitat osoitteen selaimeen. Kaikki siis kiteytyy tähän. Turvallisuus on sun omissa käsissä, kunhan toimit omasta aloitteestasi. Jos sä oot itse päättänyt mennä verkkopankkiin maksamaan laskun ja menet sinne itse, sä olet turvassa. Jos joku soittaa ja käskee sun kirjautua pankkiin, sä olet vaarassa. Ihan niin yksinkertaista se on. Joten mä jätän sut tämän ajatuksen kanssa. Kun sun puhelin seuraavan kerran piippaa ja joku viesti yrittää hoputtaa sua, niin mikä on sun ensimmäinen reaktio? Toivottavasti se on pysähtyä, vetää syvää henkeä ja muistaa nämä yksinkertaiset säännöt. Kiitos tosi paljon, kun olit mukana.